Tämä historia otti allun Venäjän pohjoisen enemmän 100 vuotta takaperin. Diela oli Karjalas, Pudogan uezdas, Anuksen gubernias. Chuma Pasha oli kirmein neidine, ka köyhy monrodai. Hän otti minua pikoi pikkarastu ja vedi kauppumies Ivan Ivanovich Malokroshechnoilo. Talvel Pasha otti hänes velgaa leibeä, kevel dengoa veroloi maksoa, sygysyl piti vellat järjille handoa. Sil aigo köyhät monrodajat maksetti vellat itse kasvatetul pelvahal. Ivan Ivanovich tarkkaan katsoi minua, ellendimison dielo, ta sanoi. Pelvas on hyövykäs kasvi. Se tuo dengoada ei tavarua. Ivan Ivanovich, hänellä tuli mieleen työntää minua torrulle karjalainen pelvasbriha nimellä. Siitä kaikki ellendetään, kun olen Karjalas kasvatettu. Kaikkiel kehutti minua. Jäljespäin ruvetti taritsemaan minua ulkomuolle. Sitten puutuin Angliakin. Vuosi 1862 oli karjalaisella pelvasbrihalla merkittävä. Sai Londonas pietys maailman teollisen osuttelus kultaisen medalin. Oikein sanoo, sillä aikaa tunsin oma itsei gentlemanakse. Londonas olentu nostatti korkeammalle minun opastustason. Minä opastuin anglian kieleen. Tässä on kirjoitettu, kun pelvas kangastu, loita pelvahas, kudai kuuluu pelvas rodukunta. Kuuluu loita kasvoksen nahkases. Yhtellä ruviet lentämään anglian sananlasku. It's not everyone's cup of tea. Tämä virkeä merkitsee, kun ei kai ole meihin niskoi. Tuli aiku lähteä kotiin. Ka nykyi osa angliadu on minun kiel. Minä välttämättä joka päivä rupean lukemaan William Shakespearea. Lököttäviä päädy huondesvalgei nostou omas magavasias. Kai elävytyön deu tervehytty nousial sugahisel jumalal. Tulin kodi heinäkuun keskel, pelvahan kukintuajal. Sitä judo ei pitänyt hetken vuottaa. Minä tuttavuin Juman pelvahainen jeidisenkel. Tämä oli rakkahus ensi katsahtuksessa. Myö lentelimme pilvis, ihan kai oli hyvin. Kodvasen mentyy, me päätimme mennä yhteen. Ta sen jälleen lähti matkaa ympäri maailmaa. Avuttai Ivan Ivanovich Malokroshechnoi oli ihastuksis. Tai myöhäinen puoles häntä kutsutti Anuksen gubernian pelvas kuningaksi. Tiettäväinen, tämä ei ollut virallinen arvonimi, vaan kaikin tietti, min perä häntynenga sanotti. Koko hänen perä rotti pelvahankel. Ivan Ivanovich blagoslavi meidät ajella ympäri maailmaa. Hän sanoi. Maailmassa on vaiku 2 linnua. Puudoguda pariiru. Myö kerävyymme matkaa paraskeva pelvahan päivän, kun rupei chipettämään syysviimu. Sillä aikaa aletti loukuttaa ja riipettää pelvasta.
Meidän Ivan on suuren tukun jengoa antanut Muuramaan miesmonasterin kohentamiseen, kurjal paraskeval avukse ja meidän matka. Пошли мне женюшка-то поскорее. Kus vai myö emme ollu? Maailman joka kohtas. Mollempe maapuoliskon läs joka kontinentas tai manteres. Sovuttiot oldi vie suurempat, ja niille oli koko maailman hindu. Myö tiijustimme, kun pelvahal on oma rodukundu, kudo kuuluu enemmän 100 lajia. Koko maailmas kaikilla pelvasluoduloilla on vaiku 5 kukan terästy. Niiden suuruus ja värit olla erilaiset. Linum flavum, Linum catarcticum, Linum grandiflorum, Linum perenne, Linum usidatissimum. Suurin osa pelvastu kuuluu kulttuurijoukkoon. Sen latinankielinen nimi on Linum usitatissimum, mikä käännetyn merkitsee kaikis hyödyllisin. Tässä joukossa on 2 lajia, kesrentypelvas ja voipelvas. Kesrentypelvahas loita kangastu, presentas batistassa. Voipelvahas olifo, loakkoa, muoli, linoleumua, leonkoa, muiloa, rohtua. Venäjällä kuidupelvastu sanotaan ljöndalgunets, voipelvastu ljönkudrяш. Ljöndalgunets kasvaa pohjoisessa, ljönkudrяш suvipuolessa. On kummu, että ammuses ajas kuidupelvastu kasvatetaan joka kohtas yhteen lodu. Ennen vahdallinen Egiptu tuli kuuluisaksi pelvahan kuvontas. Egyptan kudojat loitti hoikki läpinäkyviä kangahia, kudoloi verratti lapsen hengitykseen. Me tulimme Pariisa vuoden 1900. Samalla aikaa avavui maailman osuttelu. Venäläisessä paviljonas myö vastavuimme Onyegantagan eläjän ihmisen Outi Pavlovankel. Kaikki ihalti hänen kirjoin tehty Stročka po pismu. Frantsen kielellä sen luodustu kirjoin tehty sanotaan tambur kirjointehekse. Myö loimme kai, mitä Ivan Ivanović oli käskenyt, ja rupeimme kiirehtämään kotiin. Bravo, le pavillon russe. Именем революции! Мы не рабы! Рабы не здравствует социалистическая революция! Советом, кино в массы! Животноводство, ударный фронт даешь стране угля! Me tulimme Venäjällä, kus jo ei ollut tsaari. Oli vuosi 1918. Pasha-tyttärenkel valloitti paltinoi hankel. Ympäri ei ollut nikedä. Malokrošečnoit lopetti pelvasroovon. Puudogah tuldi metsytevollisuuden roodajat. Pelvas jäi bokkaa. Sanotaan, kun elajas ei ole suurempaa rehkeä, mikä unohtantu. Sen perään minä savoidinkin tämän paginan, kun me emme unohtas. Da kun löydys mustu rahvastu, pelvas meitä opastaa. Ken on suorivunut pelvassobi, se elää 100 vuodessa. A meil terve jo 200 vuotta rodil.